Suomen PISA-tulokset ovat järkyttävää luettavaa. Minkä takia suomalaisten nuorten tiedot ja taidot heikkenevät koko ajan? Tästä puhutaan nyt luokanopettaja Tiina Halttusen kanssa ja opettajataustaisen kansanedustajan Sara Seppä sekä perussuomalaisista. Tervetuloa teihin. Kiitos. Kiitos. Niin, historiallisen raju pudotus ähm, Tiina, sä oot ollut yli 30 vuotta opettajana seurannut PISA-tulosten muutosta. Äh, ihan lyhyesti, oliko tämä yllätys sinulle? Täytyy sanoa, että ei ollut. Että kyllä osasin odottaa ja jännityksellä odotin näitä tuloksia. Että ei se ollut yllätys, mutta ehkä sitten niin kuin se Suomen asema suhteessa muihin maihin ehkä kuitenkin pikkusen yllätti. Että mm -hmm. niin paljon oltiin pudottu. Sara, miltä, miltä se vaikutti? No juuri näin, niin kuin Tiina sanoi tässä, että ei ollut yllätys millään tapaa. Että Suomessa meidän pisätulokset on laskeneet sieltä 2000-luvun alusta – ihan koko ajan, että tämä että tota, kehitys on jo niinku pitkän ajan tulosta ja varmaan niinku opettajataustasten henkilöiden näkemyksestä, kun katsotaan, niin, niin tuota, tämä opetussuunnitelma uudistus 2014 ja monet niinku vaikuttavat tekijät niin on johtanut tähän mm -hmm. tulokseen, että ei tullut yllätyksenä. Niin, Tietysti mennään vähän tarkemmin noihin, noihin asioihin sitten, sitten yksitellen, että mitä kaikkea sieltä löytyy taustalta. Mutta näin niin yleiskuvallisesti, niin mitä kaikkia asioita on, jotka selittää sen, että tosiaan me oltiin 2006 Suomi oli, oli pisatulosten kärkeä? Kyllä. Ja jotenkin itse näen niin monta, monta tekijää tässä. Mutta esimerkiksi se, että, että tosiaan vuonna 2006 oltiin pisan kärkimaa. Seuraavana vuonna Suomen valtioneuvosto teki päätöksen suomalaisen kouluopetuksen tuotteistamisesta ja myymisestä maailmalle. Ja nyt mitä ilmeisimmin ei tuotteistettu sitä vanhaa peruskoulua, jolla nämä hyvät tulokset saatiin, vaan siinä yritykset näkivät tilaisuutensa tulleen. Eli tämä PISA oli sertifikaatti, jolla, jolla myytiin, sitten lähdettiin myymään kaikenlaista. Että kouluja, joita sen jälkeen rakennettiin, niin... Niitä kalustettiin uusilla, oli, oli riippu, riippumattoa ja oli rahia ja oli avoimia tiloja ja, ja digiä. Mm. Eli siellä mitä erilaisimmat yritykset näkivät tämän pisa myynnin edistämisen keinona. Mä itse olin, olin tota niihin aikoihin koulussa, jossa oli sekä vanha, vanha koulurakennus että uusi. Uusi näiden uusien ideologioiden mukaan rakennettu rakennus ja me Otin tuota vierailukoulu ja kuinka ollakaan ne kaikki ympäri maailmaa Suomen koulutusihmettä ihastelemaan tulleet opettajaryhmät, ne ohjattiin sinne uuteen koulurakennukseen. Jossa oli avoimet tilat, oli, oli rahit, oli riippukeinut, oli, oli säkkituolit ja, ja kaikki, kaikki nämä, joita nyt niin kuin aika vahvasti kritisoidaan. Eli tavallaan 2006 meillä oli niin paras mahdollinen koulu ja parhaat, mahdolliset pisätulokset ja sitten sitä alettiin muuttamaan siitä, mm. että vaikka se oli jo hyvä silloin, niin sitten sitä ruvettiin muuttamaan. Kyllä. Metsinkö tässä kouluuudistuksessa jotenkin metsä? Kyllä, tässä on menty aivan väärään suuntaan. Eli muistan silloin omine, oma opiskeluaika, äh, niin silloin tuli tämä inkluusio. Ja Opiskelijat eivät oikeastaan saaneet kyseenalaistaa sitä, eli se keskustelu niin kuin tyrehdytettiin ja, ja tavallaan mentiin niin kuin huumassa siihen, että nyt tämä inkluusio pelastaa ja tämä on niin kuin se ratkaisu kaikkeen. Kaunis ajatus, kaikki otetaan mukaan, oma lähikoulu on niin kuin se paikka, missä oppilas saa, saa tuota opiskella, mutta se ei käytännössä toimi, ja itse asiassa se ei ole kenellekään hyväksi, eli ne oppilaat, jotka tarvitsevat sitä erityistä tukea, tehostetumpaa tukea, niin he eivät saa sitä siinä isossa ryhmässä, ja kunnilla on vaikeuksia järjestää sitä tukea siihen niin kuin isoon ryhmään. Ja to, toisekseen sitten niin tämä OPS, ää, joka Ähm, lähtee tästä, tästä niinku ajatuksesta, että oppilaat ovat itseohjautuvia ja, ja te, siellä on niinku monialaisia oppimistaitoja ja hyvin laajoja koko, kokonaisuuksia, niin se ei, ei kertakaikkiaan toimi, että koululla on nyt liikaa tehtävää. Plus sitten se, että, että ylipäätään yhteiskunnassa muutos siitä, että ä, aikuisilla on auktoriteetti ja se se on niin kuin murentunut ja se nähdään nyt opettajien myöskin tavallaan siinä auktoriteetissa, että, että meillä on isoja ongelmia perheissä kasvatusvastuun niin kuin ottamisessa ja se heijastelee koulumaailmaan. Tuossa tuli monta asiaa, mitä Sara nyt mainitsi, mutta että mä tarttuisin itse asiassa tuohon, kun sanoit, että oppilaita ei kuunneltu. Niin oletko kokenut sitä, että opettajia ei kuunnella tai että teitä jotenkin yritetään vaientaa? Joo, siis kyllä ilman muuta. Et nyt se on muuttunut jännästi, siis mä olen 35 vuotta, tämä siis on 35. vuosi opettajana. Ja se on muuttunut siis tosi paljon se, se ilmapiiri kouluissa ja suhteessa sinne niin kuin opetushallinnon hierarkian niin kuin ylempiin tasoihin. Et nyt sieltä tuli, niin tosi hyvin tiedetään siellä, siellä ylätasolla, esimerkiksi opetushallituksessa, että mitä täytyy tehdä ja miten opettaa. Ja sit sieltä, sieltä, se viesti tulee tänne paikalliselle tasolle, opetusvirastoihin, rehtoreille ja sitten lopulta opettajat, jotka tekevät sen ruohonjuuritason työn, jotka on siellä konkretiassa kiinni, niin siis toteaa kerta toisensa jälkeen, että, että se viesti, joka sieltä ylempää tulee, niin se ei vaan toimi siellä meidän konkretiassa. Mutta sitten siis on valtava paine siihen, että, että ei saa kritisoida. Ei saa kritisoida. On erilaisia... Mitä paine tulee? Se tulee ihan... Öö, no se tulee tässä ylemmän tason viestinnässä. Että se tulee tosi vahvasti. Ja, ja sitten ihan siis tämmöinen niin opettajien bonus öö, että pieniä palkintoja jo ihan sieltä niin 2010-luvun alkupuolelta, niin ruvettiin antamaan, antamaan niille opettajille, jotka omaksu omaan opetukseensa nämä, nämä tota, uudet systeemit. Et sieltä saadaan pientä, pientä raha, vähän niin kuin lapsille annetaan tarroja, niin hyville opettajille sitten annetaan näitä. Ja kyllä siis mähän on vuodesta 2010 asti ää, aika, aika niin kuin säännöllisesti ja, ja runsaasti kritisoinut näitä, näitä tiettyjä uudistuksia. Ja kyllä sitten myös se, että mikä nähdään siellä opettajayhteisössä, että se, joka kritisoi, niin, niin tota, sitten hänelle kyllä myös viestitään tosi vahvasti se, että, että tuota, ei ole hyvä. Ja sitten vielä se, että opettajat on tyypillisesti tosi kilttejä. Mm. Tosi usein opettajiksi hankkiutuu ne, ne ihmiset, jotka on olleet koulussa hyviä oppilaita, he ovat viihtyneet siellä. He ovat olleet kilttejä, he ovat tehneet niin kuin, niin kuin opettaja ohjeistaa ja se sama olemisen tapa niin kuin on tosi vahvasti kyllä olemassa, että tehdään niin kuin ylhäältä päin, käsketään ja sitten nuristaa ja valitetaan, mutta ei, ei lähdetä niin kuin avoimesti kritisoimaan, koska sitten saa niin kuin hankalan ihmisen leiman. Sara nyökyttelee mm. tuossa vieressä. Mm. Onko sinulla samanlaisia kokemuksia? Joo, olen ihan samaa mieltä tästä Tiinan kanssa, että Opettajat kokevat, että jostain ylhäältä niin kun valutetaan se tieto ja miten pitää toimia. ja Meillä on ollut hyvin vahvasti Suomessa se perinne, että opettajat on korkeasti koulutettuja ja sen oman alansa ammattilaisia. Ja Myös siinä on ollut siinä työntekemisessä sellainen vapaus. Eli, mm. eli sillä ammattitaidolla ollaan niin osattu viedä hyvinkin itsenäisesti myös sitä työtä eteenpäin. Että vaikka siellä on se opetussuunnitelman perusteet ja paikalliset opsit, niin... Opettaja on ollut sen oman työnsä asiantuntija, ja nyt ehkä just tämän digitalisaation osalta esimerkiksi niistä kritiikkiä ei ole suvaittu. Opettaja on vai No joo, ja siis juuri tämä, että et yle, ylipäätään opettajat ammattikuntana on niinku hyvin semmoisia mukautuvaisia kilttejä, jotenkin mm. siinä liian kilttejä siinä työssä. Mä oon monesti sanonutkin, että hei, että mm. et meidän pitäisi niinku saada se ääni kuuluviin, ja mä oon tätä viestiä koittanut viedä nyt OAJille, opetushallitukseen. Mm. Että, ja, ja viimeksi kun vierailin opetushallituksessa, sivistysvaliokunnan kanssa, niin kysyin tätä, että näettekö? että 2014 aloitettiin opetussuunnitelman perustan, perustu, tota, perustan uudistukset, niin, niin että mitä pitäisi tehdä, ja, ja he myönsivät sen, että, että jotakin tiivistystä tarvitaan, mm. mutta että, että kyllä siinä on isoja haasteita, juuri tämä itseohjautuvuus ja niin kuin ei, ei Pienet lapset pystyvät vielä ottamaan vastuuta siitä omasta oppimisestaan. Kun me tiedetään aikuisetkin, että se itsensä ohjaaminen on aika haastavaa. Mm. Eli, eli tuota, opettajia ei kuunnella tarpeeksi. Ja sitten tämän opsi velvoittaa tähän niin digioppimiseen, digilaitteiden käyttöön. Toisaalta meillä ei ole Suomessa semmoista niin kuin kattavaa digistrategiaa, eli miten sitä tehdään, mitä tehdään. Kaikki kunnat ja koulut tekee vähän niin kuin omalla tavallaan, ja se on semmoinen sillisalaatti, mistä sitten koitetaan navigoida johonkin lopputulokseen. Plus se, että kunnilla ei ole rahaa, niin pitää tehdä valintoja, otetaanko oppikirjoja vai digilaitteita. Puhutaanpa siitä digitalisaatiosta hieman. Tosiaankin tässä nyt yli 40 prosenttia nuoresta sanoi, että digilaitteet häiritsee kaikilla tai useimmilla matematiikan tunneilla. Niin onko tuo digi minkälainen ongelma? No se on varmasti kyllä iso ongelma. Että just juttelin joku aika sitten tutun ysiluokkalaisen nuoren kanssa, joka on hyvä oppilas koulussa. Ja tota, kysyin sitä, että no miten, miten, tota, miten, sä näet siellä yläasteella, että, että onko nämä omat puhelimet, joista nyt paljon puhutaan, niin että onko ne siellä ongelma? että häiritseekö oppimista. Niin hän sanoi, että joo, no joo, että, että, että tota, että, kyllä mäkin sitten, että, että jos on jotain tosi tylsää siellä tunnilla, niin kyllä mä sitten saatan ruveta katsoa jotain leffaa. Tunnilla katsoa leffaa? Joo. Kyllä. Oikeasti. Kyllä. <laughs> että mä oon <olen laughs> isä... itse... Että se opettajat puutu siihen. Niin, en tiedä. Siinä varmasti koulut ja opettajat ovat hyvin erilaisia. Mulla on itselläni onni olla koulussa, jossa on todella selkeä ja tiukka linja. Puhelin pidetään repussa, se ei saa olla edes taskussa. Meillä tätä ongelmaa ei ole. Se on tosi hienoa. Mutta se myös viestii siitä, että se riippuu koulun, että onko pokkaa pistää näitä rajoja. Kyllä. Nythän siis silloin 2010-luvulla. Se on siis niin ihan älytöntä, että silloin kun kritisoitiin tätä, että, että tätä laitteiden, tai minä esimerkiksi kirjoitin tästä, että, että omat puhelimet pois välitunneilta ja koulusta. Niin sitten tuli tätä, että, että kyllä oppilaalla täytyy olla sananvapaus, että kyllä se puhelin täytyy olla käytössä, että jos hän haluaa vaikka ottaa yht, osaa yhteiskunnalliseen keskusteluun välitunnilla. Joo, siis tää, tää on niinku, tässäkin tavallaan aikuiset on luovuttaneet sitä valtaa. Eli, eli tota, mun mielestä Jari Sinkkonen sanoi hyvin, että lapsi tarvitsee, niin lastenpsykeetri Jari Sinkkonen, joka sanoi, että, että lapsi tarvitsee itseään vahvemmat vanhemmat. Mutta ihan sama asia on siellä koulussa. Eli aikuisten pitää olla se auktoriteetti, joka pystyy sanomaan, että nyt ne kännykät menee päivää ajaksi reppu. Ja meillähän on nyt hallitusohjelmassa kirjaus tästä. Eli että, että meidän pitää saada niin kuin vahvempi ohjeistus, koska koulut on hyvin erilaisia. Ja aika yleispätevä kirjaus. Minä yritin katsoa, että Joo. mitä siellä hallitusohjelmassa lukee, mutta ei sillä oikein mitään lukenut. Ja, ja sitten opetusministerikin on sanonut, että hän ei aio ajaa tätä kieltoa esimerkiksi. Joo. mistä, mistä tuota, hallitusneuvotteluissa keskustelee. Kyllä, siis se, että, että opettajilla on oikeus kieltää sen kännykän käyttö jo nyt. siellä jo nyt. Kyllä, kyllä. eli, eli tämä on niinku ihan selvä asia, että, että kun se häiritsee opetusta, niin silloin se voidaan poistaa. Mutta tämä aiheuttaa kuitenkin siellä jo tää, tavallaan tämä perusoikeuskeskustelu, plus sitten se, se tavallaan se opettajien oikeus poistaa se väline niin sellaisia tilanteita että useissa kouluissa on ongelmia varsinkin yläkouluissa, että ehkä alakouluissa ei niinkään mutta me on monesti verrannut tätä tilannetta siihen että, että jos sulla on paikka missä ei toimi wifi-yhteys sulla ei toimi se puhelin mm. niin se rauhoittaa sen tilanteen ja Tavallaan tämä meidän pitäisi saada sinne kouluihin. Eli oppilailla olisi tieto siitä, että kännykkä on pois sen koulupäivin, mm. myös siellä välitunnella. Eli, eli välitunti on se aika, jolloin keskustellaan kavereiden kanssa, leikitään, ollaan olla niin tavallaan tässä normaalissa niin kuin sosiaalisessa kanssakäymisessä. Eli saataisiin niille lapsille edes sen koulupäivän ajaksi se hetki, kun ei olla sillä laitteella. Mm. Niin tämä on tosi tärkeää. Eikö tämä myös, puhuta aika paljon siitä, että, että koulut eriarvoistuu, niin eikö tämä myös eriarvoista kouluja? Että jos teidän koulussa on tilanne mm. hyvin, mutta sitten jossain toisessa koulussa katellaan leffoja kyllä. Ko tunneilla, niin sehän myöskin on ihan, on niin kuin ihan eriarvoista. Niin kuin kyllä, niitä kyllä. Ja sittenhän nämä puhelimet siellä oppilaan arjessa niin eriarvoistaa heitä. Et nyt kun kysyn niin omilta kuudesluokkalaisilta, että mikä on nyt tällä hetkellä niin kuin se juttu? Niin kuin itsellä aikoinaan oli se, että piti olla haisaappaat, piti olla biversin farkut ja semmoinen iso kampa takataskussa. Että mikä on nyt se juttu, joka, joka niinku viestii siitä, että sä oot katuuskottava. Mm. Niin kyllä he sanoivat, että se on puhelin. Että mitä hienompi puhelin, niin sitä katuuskottavampi sä oot. Eli oppilaat asettaa toisiaan hierarkioihin sen mukaan, minkälainen puhelin on. Että mähän kiinnitän tähän huomiota silloin 2010-luvun alussa. Mm. Uh, et siellä, siellä niin kuin siis yksinhuoltaja perheiden oppilaat, jossa ei ollut läppäriä kotona, ei ollut minkäänlaista laitetta ja huono halpa puhelin, niin hehän oli siis todella murheen murtamia ja hankaluuksissa, että kävivät jonottamassa jossain paikalliskirjastossa niin kuin sitten hmm. tietokoneaikaa, niin tein siis kantelun oikeuskanslerille kanslerille tästä hmm. asiasta ja sen seurauksena tuossa 2014 opetussuunnitelmassa on tämä kirjaus, että että äh, vanhempien luvalla saa käyttää puhelinta. Ja se on sun ansiota. Se on mun ansiota. Kyllä. <laughs> Mahtava. Hei. Kyllä. Mahtavaa. Hei Sara, tuota, sä oot päättäjä. Olisiko sun mielestä suotavaa, että Suomi menisi Ruotsin tietä ja, ja alkaisi niinkö kriminalisoida, tai siis kriminalisoida kieltä, kouluissa? Kyllä. Joo. Mä oon ihan sitä mieltä. Siellähän on Ruotsin hallituksen pöydällä tällä hetkellä ihan tämä täyskieltoasia Kyllä. Niin kuin koulupäivän ajaksi. Ja olen, olen, sitä mieltä, että, että nämä digilaitteet häiritsevät keskittymistä. Ja tämä Aino Saarisen väitöskirja myöskin tämän digilaitteiden käytön osalta siellä ö, tavallaan opetustilanteissa, oppimistilanteissa, niin mun mielestä... Tämä on juuri näin. Eli me nähdään näissä pisatuloksissakin sitä, että mitä enemmän olla menty siihen digimaailmaan, niin sitä heikompia tuloksia me saadaan. Ja me itse asiassa meillä ei ole sitä sellaista tietoa vielä, että kun ihmisen evoluutio ei kuitenkaan ole niin nopeasti mennyt eteenpäin, että meillä on ollut tämä ikiaikainen silmä-käsi-yhteistyö ja on kirjoitettu ja opittu, luettu sitä, sitä tuota tekstiä, niin se on, se on ollut yksi syy siihen, että meillä on ollut vahva lukutaito, meillä on ollut kirjoitustaito ja nämä kulkevat niin kuin käsi kädessä, niin nyt kun me siirrytään siihen digilaitteelle, niin mitä se aiheuttaa siihen, tavallaan siihen oppimisprosessiin ja sinne aivoihin, että, että Tämä on niin kuin iso kysymys ja mun mm -hmm. mielestä nyt pitäisi ottaa niin kuin rauhoittaminen tähän tilanteeseen ihan ehdottomasti. No minkä takia se hallitus ei nyt saa sitä kännykkäkieltoa aikaan, mm, jos niin kuitenkin aika paljon on tätä dataa ja tutkimusta? Joo, kyllä me saadaan se sinne. Mutta tuosta to... tuo Henriksson sanoi, että eihän tätä aio edistää kyselytunnilla. Öö, joo, siis tässä nyt haetaan varmaan sitä, että, että se täyskieltoasia, että miten me saadaan niin kuin, tavallaan sen lainsäädännön näkökulmasta se, että se ei onnistu se täyskielto, mutta että mikä on se ohje, ohjeistus tai kirjaus, että kouluilla on oikeus pyytää ne Mutta te siihen. saatte jonkun tiu, nykyistä tiukemman, niin... Kyllä se on. Sitä voit <laughs> minä, minä tulen tätä ainakin edistämään tätä asiaa kaiken keinoin. Mikä se, että... se voisi olla, että että opettajilla valtuuksia, vai? Joo, ja siis tavallaan nyt me tarvitaan tähän niin kun, ö, opetushallitus, mm. me tarvitaan tähän OAJ ö, myöskin mukaan, niin tavallaan tämä yhteinen keskustelu tästä asiasta ja se kirjaus jollain tapaa myöskin sitten lainsäädäntöön, en tiedä, miten se sinne saadaan vielä, mutta että tätä selvitetään, siis no. opetusministeriöhän selvittää tätä asiaa parhaillaan. Kyllä. Ja täytyy sanoa, että tämä Henrikssonin linjaushan tehtiin ennen näitä pisatuloksia. Että jotenkin mä elän toivossa, siis että nyt kun viikolla tuli... viikolla puhutaan tästä siis. Ahaa, mm. siis pisatulosten jälkeen. Mm. No voi harvi. Toivottavasti he uudestaan miettivät sitä Joo. nyt mm. niin kuin tässä, tässä, tilanteessa. Ja se täytyy sanoa, hei sulle, kun sä olet siellä lainsäätäjänä ja, ja niin kuin vaikuttamassa asioihin, niin, niin, siis ihanteellista olisi se, että, että siis kun digiähän tarvitaan. Me toki tarvitaan mm. tietoyhteiskunta Taidot niin kuin ihan ehdottomasti, mutta se, että lapset oikeasti saisivat ne taidot, ettei se olisi riippuvaista niin kuin koulusta ja yksittäisestä opettajasta, niin se, että, että olisi selkeästi määritelty joka luokka asteelle, että tietotekniikka olisi oma oppiaineensa. Mm. Että varmuudella opittais. opittaisi, opittaisiin käyttää sähköpostia, opittaisiin kymmensormin järjestelmää, opittaisi tekemään PowerPointia tai mitä tahansa esityksiä, että ne asiat oikeasti opittaisi, eikä se aika menisi siihen, että pelaillaan kaiken näköistä kivaa ja se on sitten sitä digioppimista. Miten tämä kuulostaa, että tietotekniikka omaksi oppia äh, No juuri tätä, niin kuin tuossa alussa sanoinkin, että meillä ei ole sitä digistrategiaa. Mm. Eli, no, eli no, meillä itse jo... kuulostaa, että tietotekniikka, oletko samaa Kyllä, olen samaa mieltä. Eli itse asiassa, että vaikka meillä on tämä digitalisaatio siellä opetussuunnitelmassa ja siellä oppiaineiden sisällä, niin äh, ei ole tavallaan semmoista konkretiaa siitä, että mitä taitoja pitää mm. niin kuin, välttämättä oppia. Ja sitten meillä on oikeasti esimerkkejä siitä, että siellä yläasteikäiset ei osaa käyttää sitä sähköpostia, ei osaa tehdä niitä perustoimintoja siinä tavallaan, mitä tarvitaan tiedostojen siirtämistä, muuntamista, lähettämistä, ihan kaikkea tätä perusasiaa, että ollaan menty tavallaan niillä pädeillä pelaamiseen ja niihin oppimispeleihin ja tähän maailmaan. että, mm -hmm. että Meidän pitää niin kuin Ihan selkeästi kirjata se, että mitä tavoitteita Kyllä. on sen osalta. Suomihan puhuu kauheasti digiloikasta jossain vaiheessa mm. ja haluttiin niin tämmöistä digiloikkaa kouluihin. ja mm. Sitä oikeastaan suitsutettiin ja sitä ylistettiin ja siitä vähän niin kuin vauhkottiin jopa. Mitä se oikein tapahtui? Niinpä niin. Että yhtäkkiä mm. se tuli, tuli tämä, äh, otetaan digiloikka, kuka sen teki tämä? en muista hänen nimeään nyt, mutta siis semmoinen, muistan miten OAJin silloinen puheenjohtajakin ihan oli tämmöisiä mainoskuvia, jossa hän otti digiloikkaa ja että nyt koulut ottavat digiloikan. Yhtäkkiä, yhtäkkiä mentiin, mentiin niin oikein loikalla siihen digimaailmaan ja minusta niinku kuvaava on tämä Helsingin kaupungin opetuksen digitalisaatio-ohjelman kansikuva. Eli siinä pikkuoppilas, alasteikäinen oppilas, ala oppilas ää, omalla puhelimella Puuhastelee. Silloin tuli, vauhdilla tuli tämä, että puhuttiin omien laitteiden opetuskäyttö. Että siellä ihan merkittävät professorit esitti sitä, että, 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 että kun jokaisella oppilaalla on taskussa se oma puhelin, niin miksei sitä käytettäisi sitten. Mm. Koulussa oli sosiaalisen median opetuskäyttö. Ei puhuttu mitään, mitään niin kuin, äh, ikärajoista. Että se ajatus, että ala-asteellakin sosiaalista mediaa käytetään, opetuksessa Facebookin opetuskäyttöä ja kaikkea tämmöistä. Että sehän on meillä niin kuin Suomessa niin kuin musta ihan käsittämätöntä. Mehän ollaan maa, jossa kaikista maailman maista nuorimpina lapset saa omat älypuhelimet. Ja meillä ei välitetä ikärajoista yhtään mitään. Mm. Et se tuli oikein niin kuin hyökynä ja äh, sä olit vanhanaikainen ja Dinosaurus. mulle on esimerkiksi yksi Helsingin johtava poliitikko todennut, että kun kirjoittelin, kirjoittelin paljon silloin ja, ja toki kirjoittelen edelleenkin, mutta to, to, hän totesi mulle ihan kasvokkain, että, niin, että, että onneksi näitä muutosvastarintaisia dinosaurusopettajia ei ole kuin muutama. Että vaikka he ovat äänekkäitä, niin heitä on vain muutama. Tämä oli siis semmoinen yleinen ilmapiiri. Eli se on kovasti lobbaamista on, on. Me puhuttiin sun kanssa siitä tänne tullessa. Joo. mistä se johtuu. No mä uskon, että siinä perimmäinen tekijä on raha. Eli siellä jotenkin niin kuin nähtiin, että peliteollisuus, digitalisaatio, ne on ne, jotka nostaa Suomen, Suomen niin kuin, äh, ylemmälle tasolle. Että ne on meidän hyvinvoinnin perusteita ja niitä ei voi kritisoida. Mm. Et silloin saat ihan niin kuin yhteiskunnan mm. vihollinen. Mm. Ja onhan, onhan ihan Googlella ja eri, eri toimijoilla ollut tällaisia kouluille suunnattuja niin kuin ohjelmia, että saatte nähdä tietyt laitteet tiettyyn hintaan ja sitten opettajat käy tietyn koulutuksen ja tota, tätä kautta niin kuin ujutettu sitä sinne. Ja muistan ihan tämmöisiä vertailuja. Kaksi ykköskakkosen opettajaa, jotka, jotka toinen tekee niin kuin oppilaiden kanssa viikoittaista blogia kirjoittaa mm. ja tosi voimakkaasti suuntautuu digiin ja toinen taas on niin kuin perinteisemmillä sitten menetelmillä, niin, niin tuota, että se on niin kuin, siellä juuri tätä arvotusta mm. sitten, että on niin hienoa, että, että mennään tavallaan niin kuin sitä uutta kohti. Mutta että kyllä, kyllä tällä tavalla niin kuin opettajan silmin niin se perustaito esimerkiksi ykkös-kakkosluokalla, niin se on juurikin se lukeminen. Ja tavallaan sinne luokkiin täytyy saada se rauha, koska oppimista ei tapahdu, jos sulla on niin semmoinen jatkuva, hälinä siinä ympärillä ja, ja tuota, on laitetta ja on mm -hmm. kaiken näköistä ärsykettä. Ja nythän hallitusohjelmassa on hyvä kirjaus siitä, että me satsataan näihin perustaitoihin. Sinne tulee kaksi vuosiviikkotuntia ykkös-kakkosluokille nimenomaan lukemiseen ja kirjoittamiseen. Ja yksi viikkotunti sitten kolmos matematiikan oppimiseen. Mm. Eli, eli nämä on niin kuin, eikä, eikä tavallaan laajenneta opetussuunnitelmaa, vaan se on nimenomaan lisäys kuin näihin oppiaineisiin. Mm. Erittäin tärkeä lisäys. Mm. Tota, Viro oli seitsemäs tässä PISA-tutkimuksessa, oli mennyt Suomen ohitse selkeästi. Mm. Viro on kuitenkin hyvin digitalisoitunut mm. valtio, niin miten sinä selität tämän? No ilmeisesti Virossa on, opetus on opettajajohtoisempaa, mm. ja siellä uskon, että silloin pitäisi ihan perehtyä siihen heidän digitalisaatiosuunnitelmaan, mutta uskon, että se on jotenkin järjestäytyneempää ja organisoituneempaa kuin meillä. Ja uskon, että tämä opettajajohtoisuus on yksi. Että siellä, siellä on yhdistetty digitalisaatioon, että varmasti opitaan niitä taitoja, mutta siellä on kuiten, kuitenkin, että luokissa on seinät ja, ja opettaja on se, joka vetää sitä mm. hommaa. Et meillähän se pahin mahdollinen skenaario on se, että, että, tota, että on avoimet tilat. Siellä on on siellä on hyvin eritasoisia niin tukea tarvitsevia oppi, oppilaita. Resursseja ei ole riittävästi, eli ne inkluusio-oppilaat on siellä vähän niin kuin oman onnensa nojassa. Ja, ja sitten käytetään runsaasti digiä itse, itseohjautuvasti. Mm. Eli, eli varmaa on, että, että oppiminen ei ole parasta mahdollista. Ja mä uskon, että näitä, näitä ilmiöitä kaikkia ei virossa varmastikaan ole. Hyvä. Mm. Kiitos teille oikein paljon. Mä mielelläni jatkaisin teidän kanssa, mutta saadaan pitää päästä äänestykseen. Kiitokset. Kiitos. kiitos paljon. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!